Hyvää iltaa. Miten menee? 4 menee hyvin. Miten lopuilla menee? Mutta nythän mä oon sit päässyt jo pois Sysmästä ja tässä oli tämmönen klassinen tapaus, että muutin naisen perässä Lahteen. En siis tuntenut, mutta seurasin. Mä tykkään sille enemmän seurata livenä kuin niinku somessa. Mun mielestä se on jotenkin henkilökohtaisempaa, kun on siellä ikkunan takana. Nyt mä oon oikeesti tässä sitten jo pitänyt hetken taukoa alkoholin käytöstä. Ja oon sit kuitenkin käynyt baareissa ihan normaalisti, että laulamassa karaokea ja tapaamassa ystäviä ja näin. Mutta selvinpäin hän suomalainen mies ei uskalla naisille puhua. Niin en oo nyt viikkoa sanonut vaimolle mitään.